Moro. Mä oon pitkään miettinyt, että olisi hullun siistiä omistaa kuvausdrone, mutta mä en oo ikinä semmoista raskinut ostaa. Kunnes tää päivä koitti ja mulla vaan tuli semmonen fiilis, että nyt mä sen käyn hakee, makso mitä makso. Ja nyt mä oon iloinen dronen omistaja. Yes. Drone on tosiaan DJI Mini 3 Pro, johon mä ostin ton paremman näytöllisen kauko-ohjaimen ja oheistarvikkeena Flymore kitin, jonka mukana tulee pari akkua, laturi, vararopelleja ja kantolaukku. Tällä videon tarkoitus on katsoa, että miten meikäläisen ensimmäinen lento tolla tulee onnistumaan. Ennen lentoon lähtöä pitää kuitenkin muistaa hoitaa nämä rekisteröitymisasiat kuntoon. Tää operaattorin rekisteröintitunnus pitää ainakin liimata tähän droneen, ja sit mä ajattelin liimata tähän mun nimen sekä puhelinnumero, jos käy vahinkoja ja mä onnistun tää johonkin hävittämään. Ja ainakin siinä on sit mun yhteystiedot, että jos joku se sattuu löytämään, niin vois mahis vielä saada takaisinkin sitten. Noin. Käydään tsekkaa. No niin. Pistetään testi. Jakka kuin pieni nää nykyään. Terve. Jos vertaa siihen DJI. Se oli Phantomi. Tiedätkö mikä on kätevä? No? Akku. Aivan. Mutta tässä oli hirveän pitkää nurmikkoa, että tästä tulee kunnon ruohonleikkuja. No niin. Ai. Maaliin päin. Kauan. Mulla on vararopelle ihan pirusti. Pitäisikö sitä nyt laittaa vehiä ilmaan? No, katsotaan mitä tapahtuu. Ottaako nurmikin? Ottaa. Lähtisikö se tästä? No, kohta sen näkee. Motor stuck. Check for objects blocking motor. Wow. Kato, se tunnistaa sensorit, mä oon tässä takana. Sitten vedetään tatti ylös. On kanssa toi nappula. Eikö se on tää? Ai. Sinne meni. Mitä vittu mä sitten? Tästä ei enää mitään. Oota, mun pitää nyt niinku ihan ajatuksia miettiä, mitä nappulaa mä painan seuraavaksi. Sitten jos mä painan tosta eteenpäin. Kokeillaanko semmonen, että laitetaan sen tuonne ylös kuvaamaan, heitetään parit frisbit. Joo, vois kyllä. Onko se niinku RC-auto-ohjattavuus? Tää on sama kuin pleikkaris. Ohjasta ukko. Näs meidän yli kivasti. Ei muuta kuin sporttimode päällä. Mä heitän ton. Jep. Se tuntuu ihan ok. Huomattaa, tiedätkö, kun mä lähden tuosta yli, kun sä lähti, että mä oon nyt ollut monta kertaa just sun päällä. Tuo olisi kunnon semmonen krippari. Niin. Pitäis olla kolmas kamera. Mulla on ollut tää drone nyt noin viikon verran, eikä oo kyllä hetkeäkään kaduttanut tää ostaminen, koska onhan tän lennettäminen nyt ihan huippuhauskaa hommaa. Mahtavaa juttu, jos katsot video tänne asti ja katsellaan taas ensi kerralla. Moro! Säätänän vapaa pojat. Helvettiin.